Tähän meni just tasan tarkkaan silleen, miten haluttiinkin, eli yksityiset lääkärifirmat nostaa Kela-korvauksia, mutta lääkärikäynnit ei ole kasvanut. Suomeksi tämä tarkoittaa sitä, että rahaa kuluu Kankkulan kaivoon, ja mua ainakin tässä vähän häiritsee se, että näinhän kaikki sanoi, että tässä tulee käymään. Kun Orpon hallitus nosti Kela-korvauksia 8 eurosta 30 euroon, niin lopputulos oli se, että yksityiset lääkärifirmat nosti niiden toimistokuluja, eli tämä Kela-korvaus tipahti sinne, ja käyntejä ei ole lisääntynyt, mutta tietysti valtion rahakäyttö on noussut aika tuntuvastikin. Ja mun mielestä on hauska, että silloin kun tätä päätöstä vielä suunniteltiin, niin mä kirjoittelin nettiin aika paljon, että hei, tässä tulee käymään suunnilleen just tasan tarkkaa tällä tavalla, että rahaa menee vaan yksinkertaisesti hukkaan. Aika moni ties silloin sanoa mulle ja aika monelle muullekin, mä en nyt suinkaan sano, että mä olisin ollut ainoa, kuka tästä varoitteli. Niin meille sanottiin, että ei, kun nyt purkaantuu kaikki terveyskeskuksen jonot, koska pientuloiset lähtee käymään yksityisellä lääkäriklinikalla. Ja tähän sitten tietenkin vastattiin niin, että jos sä oot pientuloinen ja sä katot yksityislääkärin hintaa, se on jotain 80-100 euroa, niin ei sulla ole varaa käydä siellä, jos Kela antaa 8 euroa anteeksi, eikä sulla ole varaa käydä siellä, vaikka Kela antaisi 30 euroa anteeksi. Jos se maksaa 80 euroa, sitten se maksaa 50 euroa. Jos se maksaa 100 euroa, se maksaa 70 euroa. Edelleen paljon kalliimpaa kuin terveyskeskus. Niin tässä kävi nyt tietenkin niin päin, että sit se, mikä aikaisemmin maksoi 50 euroa, maksaa nyt 90 euroa, ja se, mikä maksoi 100 euroa, maksaa nyt 140 euroa. Ja siellä yksityislääkärillä käy ne samat keskiluokan ja vähän rikkaammat ihmiset, ketkä ennenkin kävi. Ja pientuloiset on edelleenkin jonottamassa siellä terkkarin ylipitkissä jonoissa. Ja se häiritsee mua siinä mielessä, että vaikka mä itteeni luen vasemmistolaiseksi, niin mulla ei ole kauheasti mitään sitä vastaan, että meillä olisi yksityisiä yrityksiä pyörittämässä terveyskeskuksia. Se on ihan ok mulle. Mutta silloin se pitää tehdä sillä tavalla, että sote-alue kilpailuttaa tämän yrityksen, vaatii niiltä jotain tiettyä tasoa ja tarjoaa näitä palveluita terveyskeskushintaan ihmisille. Ei niin päin, miten Orpo nyt tekee tämän, että vaan kaataa ilmasta rahaa yrityksille, ei vaadi heiltä yhtään mitään ja lopulta ei korjaa mitään tässä muuta kuin se, että vaikka piti säästää rahaa, niin lopulta me käytetään vielä enemmän rahaa ja meillä on huonompi lopputulos. Mutta tämähän on sitä Amerikan mallia. Tätähän se nyt haluaa Suomeen, että se pyörii käytännössä täysin yksityisten klinikoiden voimin ja ihmiset ottaa täysin yksityisiä vakuutuksia, vaikka kokoomus itsekin on lausunut, että he haluaisivat sen saksalaisen mallin, mutta se edellyttäisi sitä, että meillä olisi kaikkia kattava julkinen terveysvakuutus, ja semmoistahan tässä nyt ei varsinaisesti olla tekemässä, vaan suositaan, että kaikki vaan toimii yksityisellä. Ja me tiedetään, että se ei toimi. Se maksaa enemmän ja tuottaa huonomman lopputuloksen. Niin jos te haluatte toimivan soten, niin mä ainakin suosittelen, että ei kannata kokoomusta äänestää. Tää on nyt 100% sitä, mitä he haluaa. Mutta jos sä haluat, että sun verorahat käytetään siihen, että sulle tarjotaan hoitoa, niin sit kannattaa miettiä 2 vuoden päästä, että haluatko, että nämä höpö-ihmiset jatkaa, vai haluatko, että joku muu, kuka ymmärtää, millä tavalla terveyspalvelut oikeasti toimii, päättäisi niistä asioista Suomessa. 2 vuotta aikaa miettiä. Siihen asti maksetaan veroja siitä, että terveystalo ja muut pörjäiset saa vähän enemmän bonuksia osakkeenomistajilleen. Niin ja tietenkin luonnollisesti vaalitukea kokoomuksen kassaan.